Ei, ja oikein paljon tervetuloa tämän iltaiseen työmahdollisuuswebinaariin. Otsikkona meillä on Kehitä itseäsi ja ansaitse rahaa tekemällä töitä kotoa käsin. Me aloitellaan nyt 8 aikaa, mutta saattaa olla, että me hiukan tässä hyväksytään vielä väkeä sisälle, kun meillä oli pieni linkkihaaste tuossa, että toivottavasti sait hyvin linkin ja sitten kaikki, joille mahdollisesti on mennyt väärä linkki vahingossa, niin sitten laitan nauhoitetta perästä. Mutta oikein lämpimästi tervetuloa tänään kuuntelemaan mahdollisuudesta tienata kotoa käsin. Ja mun nimi tänään, joka päivä mun nimi on Vaholuodon Jaana, ja tuun toimimaan teidän yhtenä coachina ja ohjaajana, juontajana, mitä kaikkea titteleitä on, niin tässä seuraavan liiketoimintaesittelyn ajan. Ja me lähdetään tosiaan liikkeelle siitä, että miten sä voisit tehdä töitä kotoa käsin. Tähän asti ihmiset usein, niin kun lähdetään miettimään työmahdollisuutta ja ehkä yrittäjyyttä taikka lisäansioiden tekemistä, niin kun lisätuloille, niin helposti me ajatellaan, että pitää olla jotenkin ihan timanttinen yritysidea, tai että se pitää olla jotenkin niin uniikki ja ainutlaatuinen, että sellaista ei ole kellään muulla, tai kukaan muu ei ole aikaisemmin semmoista keksinyt, tai kotona työskentely onnistuu vain, jos sulla on tuhansia someseuraajia, tai alkuun pääsee ainoastaan, jos sulla on käytössä ihan valtava pääoma. Onnistuminen vaatii valtavasti aikaa, jota sulla välttämättä ei ole, tai isot tulot on mahdollisia vain ulkomailla asuville, tai että sä tarvitset jotain sellaisia erityistaitoja, joita tuntuu, että sulla ei ole, tai jotakin tiettyä asiantuntijuutta, tai sellaista, niin kuin, että tavallaan tarvitsisi olla joku semmoinen valtavan nerokas juttu, jotta sä pääsisit vauhtiin. Mutta ja usein me ehkä sitten myös ajatellaan silleen, että sun täytyy tyytyä niihin pienempiin tuloihin ja siihen kitkuttamiseen, koska siihen sä oot tottunut. Taikka että meillä on tosi monenlaisissa elämäntilanteissa täällä ihmisiä, että ei kaikki tokikaan ole välttämättä tässä ajatuksessa, mutta monille on kasvanut vaikka rahan käsittelyyn ja työelämässä sellainen niin kuin, uskomus, että niin kuin sitä rahaa ja penniä pitää venyttää ja että niin sen kuuluu olla ja siitä ei pääse pois. Mutta mikään näistä, mitä mä nyt tässä luettelin, niin nehän ei pidä paikkaansa. Ne on aika lailla pitkälti sellaisia uskomuksia, mitä me ollaan itsellemme kerrottu, taikka sitten ympäristö on kertonut tai opettanut matkan varrella, taikka sitten voi olla sellainen ajatus ollut joskus vaikka kun on lähtenyt opiskelemaan, että no, et ei musta ole, niin kun, ei musta ole vaikka akateemiseen koulutetuksi, taikka että ei musta ole yliopistoon, taikka että se rajaa heti pois sen, että mä en voi koskaan tienata hyvin. Noi kaikki on sellaisia ajatuksia, mitä meillä monilla on, mutta ne ei pidä paikkaansa. Ja se on hyvä tietää heti alusta asti. Nimittäin tänään me tullaan juttelemaan tulomahdollisuudesta ihan tavalliselle ihmiselle. Minä olen itse tosi pieneltä paikkakunnalta lähtöisin oleva aivan tavallinen nuori nainen ollut silloin, kun mä oon aloittanut mun oman liiketoiminnan yli 14 vuotta takaperin. Mulla ei ollut ainakaan mitään sellaisia erityistaitoja, mitä ei kellä tahansa voisi olla, mutta silti mä väitän, että semmoisella sinnikkyydellä ja semmoisella uskolla itseen on saanut aika hyviä tuloksia tässä matkan varrella, ja niitä mä tuun kertoa kohta lisää. Ja tänään me puhutaan lisätulen ansaitsemisesta ja uuden uran rakentamisesta ja puhutaan siten, että miten sä pystyisit moninkertaistamaan sun oman ajan ja miten sä voit siitä myös sitten tienata. Ja miten sä voit muuttaa sun koko elämän ja läheisten arjen sillä, että sä voit rakentaa vauraampaa ja vakaampaa elämää ja mitä askeleita sitten lisätulen tai uuden uran rakentaminen vaatii. Eli helposti me tosiaan ajatellaan, että se pitää olla se joku älyttömän uniikki idea ja 5 vuoden panostus ja pitää laittaa niin kuin omat ja lainatut rahat kiinni ei kotona ei näy niin kuin 5 vuoteen, että se alkaa tuottaa, niin näinhän se ei ole. Muista olla mukana loppuun saakka ja sillä lopuksi me avataan niin ovet ei vuoden viimeiselle intensiivikurssille, vaan jotain ihan vielä poikkeuksellisempaa ja sen mä tulen kertoa tämän webinaarin lopussa. Mä haluan välillä tänne nostaa myös ihan oikeita muidenkin ihmisten kokemuksia kuin mun omia, koska se, että totta kai mulla on itsellä 14 vuotta takana tämän työmahdollisuuden kanssa, niin mun on niin kuin helppo puhua siitä. Mutta entä sitten, kun on ihmisiä, jotka on juuri vasta aloittanut tekemään töitä kotoa käsin, niin silloin se tarina voi olla tosi erilainen.
Ja mä haluan nostaa sen takia tänne muutamia kokemuksia väliin. Tässä on Jonnan 47 vuotta kommentit, kun hän on startannut liiketoiminnan kotoa käsiin. Jonnan erityisopettaja. Olen tehnyt erityisopettajan töitä 20 vuotta ja työsuhteet ovat olleet määräaikaisia. Olen lopun uupunut työpaikkojen vaihtoihin. Olen tällä hetkellä työttömänä. Kuulin tuttavan kautta intensiivikurssista, innostuin ja lähdin mukaan. Odotin, että saisin kurssista työkaluja aloittaa lisätulen ansaitsemisen. Kurssista sai kyllä todella paljon työkaluja, materiaalia, ideoita ja lisää innostusta. Tavoitteena on, että saisin tulevaisuudessa tehdä pelkästään tätä työtä, odotan tulevaa innoissani. Jonna on yksi monista, jotka on aloittanut viimeisen vuoden aikana tekemään töitä kotoa käsin ja hyödyntänyt siihen tällaista intensiivikurssia, mikä me ollaan luotu, jotta tämä työ on mahdollisimman helppo startata ilman, että sulla on vielä pohjalla mitään alan osaamista tai tietoa. Joten nyt todella kannattaa keskittyä ja ottaa tästä kaikki irti. Laita puhelimen hälytykset pois ja ota sellainen hyvä asento sohvalla tai missä ikinä ootkaan ota tästä kaikki irti, koska yksi ilta ja yksi sellainen ajatus tai idea, mikä sulle tulee, niin voi muuttaa vaikka se on koko loppuelämän, ei voi tietää. Mutta nyt ennen kuin me jatketaan, niin mä haluaisin tietää, että missä sä ylipäätään oot tällä hetkellä. Mistä päin meillä on ihmisiä kuuntelemassa? Istutko sohvalla, istutko työpöydän ääressä, ootko matkalla jonnekin paikasta A paikkaan B? Mikä sun tilanne siellä on? Niin voit vähän kommentoida tuonne, niin me tiedetään sitten, että ketä kaikkia meillä on täällä linjoilla ja mistä. Helsinki on ainakin heti alkuunsa edustettuna siellä, joka on aivan mahtavaa. Ja sen verran esittelen itseänikin, että minä istun itse Seinäjoella ja Rauma myös paikalla. Samalla kun kirjoitatte, että mistä olette katsomassa tätä lähetystä, niin mulla on teille pieni tehtävä. Mikä sua on tähän asti jarruttanut elämässä saavuttamasta sun unelmia? Mikä on estänyt sua onnistumasta tai vetänyt käsijarrua? Ihan siellä tuli Sanna Seinäjoki sohva. Kuulostaa tosi hyvältä. Porit ja Järvenpäät ja vaikka mitä siellä on tullut jo matkan varrella. Kempele, me ollaan todella ympäri Suomen. Mutta mikä sua tosiaan on estänyt onnistumasta ja pitänyt käsijarrusta kiinni? Onko sulla ollut joskus jotain yrityshaaveita taikka niin kuin urahaaveita? Mikä sua on hidastanut? Sä voit kirjoittaa tuonne chattiin, jos se on sellainen helposti kirjoitettava ja jaettava kokemus, että mikä sua on jarruttanut. Onko sä itse seissyt omien unelmien edessä? Onko sut kasvatettu siihen, että kuka kuuseen kurkottaa, se katajaa kapsahtaa, tämä suomalainen perus niin kun, lausahdus, vai onko sulla itselläsi se uskomuksen, että no ei musta on, muista on. Mikä sua on jarruttanut? Vai onko mikään? Onko sä vaan etsinyt sitä oikeaa ideaa, että mitä sä lähtisit tekemään? Sitä kannattaa miettiä. Ja sen mä haluan sanoa, että sä oot tällä hetkellä oikeassa paikassa, jos joku näistä kuvaa sua. Sä haaveilet lisätuloista kotoa käsin tai mahdollisuudesta rakentaa kokonaan uusi ura. Haluat rennompaa ja helpompaa arkea. Eli tarkoitan sellaista arkea, joka niin kuin mahdollistaa sen, että sä voit tehdä asioita, mitkä on sun prioriteettilistalla ykkösenä. Monet meistä sanoo, kun joku kysyy, että no mikä sun elämässä tärkeintä, niin sanotaan terve, läheiset ja kotilapset, niin kuin että perhe. Ja sitten kun sä katot 2 viikkoa taaksepäin sun kalenteria, että paljon sulla on ollut aikaa niin kuin sille kotiperhe, läheiset, terveyslapset, niin siitä voi olla niin kuin tosi pieni marginaalinen määrä, koska kun me käydään niin kuin tavallisissa töissä tai tehdään yrittäjänä pitkää päivää, niin silloin me aika usein vaihdetaan meidän aikaa rahaan. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että jos sä oot vaikka kampaaja, niin sulla on asiakas siinä kampaamotuolissa ja sä laitat asiakkaan tukkaan, ja se vie vaikka 3 tuntia. Ja jotta sä saat tietyn määrän liksaa, niin sun on otettava tietty määrä niitä asiakkaita istumaan siihen tuoliin. Ja se totta kai on sitten pois jostain muusta. Tai jos sä käyt vaikka just opettajana esimerkiksi töissä, niin ei se niin kuin paljon auta, että sä menet sinne 7:00 sinne töihin, kun ne oppilaat on siellä päivällä. Niin kyllä se sanelee aika paljon sitä sun työpäivää, että koska sun pitää olla siellä töissä. Ja siksi mä otin tämän esimerkin tähän, koska on olemassa tosi monenlaisia lisätöitä ja semmoisia, millä voisi toteuttaa niitä omia unelmia, mutta usein ne vie sitten vielä lisää niitä tunteja tavallaan siitä niin kuin mittaavasti, niin kuin paljon niitä tunteja, niin kuin mitattavasti paljon niitä tunteja. Eli kun ajatellaan, että meillä on se päivätyö, mikä vie vaikka 40 tuntia, niin jos me halutaan lisätuloja, me halutaan matkustaa vaikka niin kerran vuodessa jonnekin kaukomaille ja se maksaa niin kuin
useita tuhansia euroja koko perheeltä, niin sä käyt lisätöissä, vaikka kaupan kassalla esimerkiksi, ajat taksia tai jotakin tällaista, niin silloin sun täytyy niin kuin sitoutua, että sä menet työvuoroon vaikka 3 tunniksi tai 4 tunniksi kerrallaan, vaikka joku ilta tai viikonloppu, ja sitten se vie taas ihan tosi paljon aikaa. Ja ilman, että sä sitoudut johonkin työpaikkaan, niin sä et voi tietää niitä tuloja. Mutta meidän työmahdollisuus on semmoinen, että jopa niin kuin 15 minuutilla päivässä sä voit tehdä jo jotain. Et totta kai mitä enemmän sulla on aikaa laittaa, niin sitä enemmän sun on mahdollista myös tienata, mutta vaikka tosi tosi pienelläkin ajalla, niin sä voit oikeasti saada paljon aikaiseksi. Pointti perustuu siihen, että kun tekee joka päivä vähän ja tekee työtä, niin kuin me tehdään töitä verkkokaupan kanssa, ihmiset tulee tutuksi niiden tuotteiden kanssa, niin ne ei vaadikaan koko ajan sitä, että sä markkinoit sitä sun verkkokauppaa esimerkiksi, vaan he voi itse mennä sinne verkkokauppaan 24/7, vaikka kello 01 yöllä, tehdä tilauksen ja sulle kilahtaa tuloja siitä sun oman provikan verran. Ja se on se pointti, että mitä me tällä hetkellä rakennetaan, että miten tämä eroaa sitten niin kuin muista lisätulomahdollisuuksista. Eli jos sä haluat saada vakaamman, vauraamman taloudellisen tilanteen, helpottaa sun laskujen maksamista, säästämistä, lainan maksamista, mitä ikinä, tai haluat toteuttaa niitä omia tai perheen unelmia ja haaveita, tai sä oot vaan väsynyt vaihtaa sun aikaa rahaa juokseen tässä oravan pyörässä, että voi olla, että siellä on joku, joka haluaisi pois siitä rallista, että siitä 40 tuntia töissä ja työmatkat ja sitten kauhealla vauhdilla tulipalo hännän alla, että ehdit hakea lapset ennen kuin päiväkoti menee kiinni ja joka paikkaan niin kuin on kiire. Et ehkä siellä on joku semmoinen, osuuko joku näistä? Eli haaveet lisätuloista, että voisit tehdä kotoa käsin töitä ja rakentaa mahdollisesti jopa kokonaan uutta uraa, tai haluat helpompaa, rennompaa arkea, vakaampaa, vauraampaa taloudellista tilannetta, unelmia, mitä haluat toteuttaa, tai oot väsynyt siihen nykyiseen tilanteeseen. Jos näistä joku osu, niin kommentoi tuonne chattiin tai sano mielessä, että kyllä, nämä kolahti, niin joko kyllä tuonne chattiin voi laittaa, taikka että mielessä miettiä, että kyllä. Mutta kuten mä tuossa aluksi sanoinkin jo, että tänään mun nimi on Jaana Vaholuoto ja kaikkina muinakin päivinä on tosiaan Jaana Vaholuoto, on äiti, yrittäjä, vaimo ja asun täällä Seinäjoella ja mulla on 2 pientä tytärtä ja elän kyllä tänä päivänä ihan omaa unelmaani, että mulla on Hilma ja Hertta tytöt 4- ja 2-vuotiaat ja teen töitä yrittäjänä, täyspäiväisesti yrittäjänä ja 3 päivää viikossa on mulla työaikaa, kun lapset on sen verran hoidossa ja sitten lopuneen on lasten kanssa kotona. Ja, puolisoni Juha on myös yrittäjä, hänellä on ravintoloita useampia ja me ollaan 20 vuotta yhtä köyttä vedetty ja meillä on takana yhteistä yrittäjyyttä myös jo se yli 14 vuotta sitten, että ollaan yhdessä myös toimittu. Mutta tämä ei ole ollut mikään semmoinen niinku yhden sormien napsauttamisen niin kuin jälkeen tullut juttu. Ja pitkällä aikavälillä tietysti, jos me katsotaan niin menestystä ja aikaa, niin sehän näyttää siltä, että okei, että hommat kasvaa koko ajan. Mutta kun sä tiedät, että mikä tahansa elämästä katsotaan, niin kun sä katsot sitä lyhyellä jänteellä, niin siellä on niin kuin ylä- ja alamäkiä. Ja niin on ollut totta kai itselläkin. Ja lyhyellä aikavälillä kukaan ei tiedä. Kaikki meistä on melkein nähnyt sen kuvan, kun on jäävuori meressä ja siinä pinnalla näkyy se pieni huippu, että mitä se kaikki on sitten siellä pinnan alla, niin se on yleensä se, mistä ei niin paljon puhuta ja mikä ei niin paljon näy, ja se on oikeasti se työ, mitä siellä sitten on tehty. Meidän matka on lähtenyt siitä, että me ollaan vuonna 2011 aloitettu juomaan aloe vera juomaa, ja mä näytin silloin tuolta, millä tuossa vasemmalla näytän, että olin kaunis terveysmessuilla, ja olin hiusmallina siellä, mulla oli tosi iso tukka, ja voin jotenkin huonosti. Mä olin tosi tosi väsynyt. Mä opiskelin ammattikorkeakoulussa estenomiksi, eli kosmetiikan raaka-aine asiantuntijaksi. Ja mä olin niinku todella jotenkin uupunut, väsynyt. Mä olin koko ajan niinku flunssassa. Mä olin koko ajan tosi turvonnut. Mun vanhat vaatteet ei mahtunut mun päälle. Et mä niinku en oikein voinut hyvin mun kropassa. Mä en tiedä, onko täällä ketään sellaista, joka on joskus ollut turvonnut ja väsynyt ja jotenkin niin ei ole on housun nappikin kiristänyt ja ei ole tuntunut niinku ihan parhaimmalta. Ja sitten mulla oli tosi huonossa kunnossa ihohiukset ja kynnet ja stressi siitä opiskelusta. Ja mä etsin niinku jotain, mikä olisi sitten hyväksi mun omalle hyvinvoinnille ja mun äiti oli katsomassa sitten tätä kauneus-terveysmessua tätä mun näytöstä ja sanoi, että tuolla luonnollisesti kaunisosastolla on tämmöinen aloe vera juoma, että käypä kurkkaamassa sitä ja mä sitten lähdin käymään ja
todennäköisenä menin, mitä tuossa näynkin tuossa kuvassa, ja olin tosi skeptinen, että olihan mä kuullut niin kosmetiikan raaka-aineita opiskellessani, että aloe vera on tosi hyvä iholle, mutta en mä nyt tiennyt, että sitä voi syödä, että mitä se tarkoittaa. Ja mulle kuitenkin sanottiin, että kaikilla tuotteilla on 3 kuukauden tyytyväisyystakuu, että jos mä en niin kuin tykkää siitä, niin mä saan mun rahat takaisin. No me lähdettiin käyttämään, mun mies oli todella, todella skeptinen myös, hän opiskeli kemistiksi silloin Helsingin yliopistossa ja tutki sieltä tietokannassa kaikki tutkimukset, mitä aloe verasta oli laitettu ja vakuuttui kuitenkin sen verran sitä, että lähti sitä käyttämään ja kokeilemaan ja sitten kun me päätettiin aloittaa tämä työ, niin 4 kuukautta siitä eteenpäin, niin me tienattiin tällä enemmän kuin meidän kokopäivätöillä ja päätettiin silloin, että me katsotaan tämä kortti kokonaan. Ja sitä sitten mentiin 23-vuotiaana, oltiin ensimmäisillä palkintomatkoilla ja johtajuusasemat ansaittuna ja tilipussi oli 3 000–5 000 euroa kuukaudessa ja me elettiin todella meidän unelmien elämää, että ollaan käyty ympäri maapalloa matkoilla Etelä-Afrikasta Meksikoon ja Dubaihin ja niin ties minne Pariisiin ja kaikkialla ympäriinsä reissattiin. Ja elämä oli tosi hyvää. Mentiin naimisiin ja meillä oli unelmien häät. Kaikki mitä voit keksiä sellonsoitteista taikuriin, koktailtilaisuuteen ja hevoskärryihin, niin kaikki löytyi ja kun sain ihan todella niin kuin laittaa sellaista, mitä todella halusin, mutta sitten kuitenkin jotain puuttu. Meidän kriisi-ikä elämässä on tullut, on ollut tahaton lapsettomuus ja tyhjän sylin niin kuin suru on ollut pohjaton ja mulla oli silloin kaikki aika, mä tienasin hyvin ja matkusteltiin tosiaan ympäri maapalloa ja aikaa oli vaikka kuinka paljon laittaa tähän työhön, mutta mulla oli se maailman isoin unelma siitä omasta perheestä ja lapsesta, ja se ei ollut toteutunut. Ja silloin joskus, kun sulla on niin kuin tosi paljon aikaa, niin se tappaa luovuuden, että ei pysty keskittymään enää mihinkään. Ja mä en saanut juuri mitään aikaan, ja olin kyllä ihan hukassa, ja se oli meidän parisuhteen ja mun koko elämän isoin kriisi siihen mennessä, ja oli liikaa aikaa murehtia, kun mikään ei tuntunut enää miltään. Ja tämä on se syy, minkä takia mulla on ollut tässä mun yrittäjyyden matkalla lähes 4 vuoden sellainen hiljaisempi aika, koska sitten viimein hoitojen myötä meille alkoi raskaus, mikä oli tosi vaikeaa ja olin useasti nesteytyksissä sairaalassa, mutta kuitenkin se palkittiin ihanasti ja 3 vuotta myöhemmin me saatiin meidän esikoinen siitä, kun lapsitoive tuli ja 1,5 vuotta siitä saatiin meidän kuopus. Ja elämähän oli aika myllerrystä, mutta voit vaan kuvitella, että pitkällä aikavälillä elämä ei mennyt sen suunnitelman mukaan. Ja miksi mä kerron tätä tarinaa niin kuin tässä, niin on se, että mä haluan kertoa sulle sellaisen inhimillisen ja oikean ihmisen tarinan. Et kun me usein ajatellaan, että niin kuin tämmöiset työesittelyt tai niin kuin työmahdollisuudet on semmoista pelkkää kiiltokuvaa ja että se elämä on pelkkää rock'n'rollia, niin se ei ole niin. Voi olla, että sulla on taustalla vaikka joku avioero taikka konkurssi sun yrityksessä, taikka burnoutti tullut, taikka joku vakava sairastuminen, taikka iso menetys, taikka jotain, mikä on kääntänyt sun kelkan. Ja elämä ei olekaan mennyt niin, kuinka se pitkällä aikavälillä sen suunnittelit. Just niin kuin ei mullekaan. Mun liiketoimintahan oli sitten tuolla aika alamaissa, kun mä en ollut 4 vuoteen tehnyt juuri mitään. Mutta ainut tapa epäonnistua on lopettaa kesken. Oli sulla minkälainen elämäntilanne tällä hetkellä tahansa? Olit sä niin kuin jäämässä eläkkeelle, taikka niin kuin sä oot opiskelija tai jotain siltä väliltä, niin sä voit milloin tahansa vaikuttaa. Sä voit milloin tahansa tehdä muutoksen. Ja mä tiedän, paras aika istuttaa puu olisi ollut 20 vuotta sitten, mutta toiseksi paras on just nyt. Koska me helposti ajatellaan, että okei, mulla on nämä asuntolainat, mulla on pakko mennä tuonne töihin joka ikinen päivä, mitä mä vihaan noita mun töitä. Se ei tunnu yhtään omalta, mä en tykkää siitä palkasta, mä tykkään siitä työympäristöstä, mutta mulla ei ole vaihtoehtoja jäädä pois. Mutta mä voin kertoa, että tässä on sulle loistava vaihtoehto, missä sä voit rakentaa sulle joko pienen lisätulon tai kokonaan uuden uran, minkä voimin ja tuloilla sä voit sitten vaikka jäädä pois sun omista töistä, jos siltä tuntuu. Ja se, mitä mä itse tein, niin mä tiesin sen, että vaikka elämä oli vienyt väärään suuntaan, niin mä tiesin, että se mahdollisuus on edelleen olemassa, että tämä homma toimii, kun mä vaan teen töitä. Ja palasin takaisin töihin ja löin systeemin, joka toimii. Ja päätin ottaa vastuun siitä omasta tilanteesta ja alkaa toimia, eli tehdä niitä aktiviteetteja vaikka 15 minuuttia päivässä. Mulla oli silloin molemmat lapset vielä hetken kotona. Päätin keskittyä itselleni tärkeisiin arvoihin ja mahdollistaa ne tämän työn avulla. Koska toinen vaihtoehto, mitä mä pohdin siinä kohtaa, että jos mä menen ulkopuoliselle töihin, niin mä menen 40 tunniksi töihin. Mun lapset on 40 tuntia päiväkodissa viikossa. Saati, että mä
haluan katsoa tämän kortin, että mä voin tienata kotoa käsin oikeasti tosi hyvää tuloa ja sitä kautta myös mahdollistaa sen, että meidän lapset on 3 päivää viikossa hoidossa. Ja sitten tämä on tosi tärkeä, jos sun elämässä on joku tämmöinen, mikä on mennyt vähän niin kuin pieleen, että se ei ole ollut susta kiinni, tai vaikka se olisi ollutkin susta kiinni, ja sä haluaisit tavallaan niin kuin muuttaa sitä, niin se jossittelu ja voivottelu ei niin kuin auta mitään. Niin anna itsellesi anteeksi se aiempi epäonnistuminen, taikka mitä ikinä onkaan tapahtunut, koska ne ei tule määrittämään sun loppuelämää. Jos sun taloustilanne on mennyt päin, niin sulla on tullut vaikka avioeron myötä tai niin kuin huonojen valintojen myötä, että sun talous on mennyt niin kuin ihan päin prinkkalaa, niin sieltä pystyy rakentamaan sen kyllä uudestaan. Se ei tarkoita, että sun pitää koko loppuelämä kitkuttaa, koska sulla on paljon vaihtoehtoja, mitä sä voit lähteä rakentamaan. Ja ainut hetki, kun sä voit muuttaa jotain, on nyt. Ja tämän uuden mallin avulla, minkä mä loin vuosi sitten, tulosta alkoi tulla. Tässä näkyy muutamia kuukausiliksoja sitä mukaan, kun lähdettiin liikkeelle, ja se on sitten tästä mennyt eteenpäin. Eli se, että et tosi nopeastikin voi ansaita hyviä tuloja, kun pistää niin efforttia sen eteen, että lähtee tekemään töitä. Ja tänä päivänä tosiaan, niin kuin mä näytin aluksi, niin elän sitä unelmaa, että lapset voi olla kotona suuremman osan viikosta. Mä voin olla läsnä oleva äiti. Mä voin silti olla niin tosi kunnianhimoinen yrittäjä ja niin tehdä töitä mun omien unelmien eteen ja näyttää mun lapsille maailmaa. Ja se, jos mikä on mun mielestä paras oppi, mitä voi lapsilleensa niin antaa, on se, että et uskoa omiin unelmiinsa ja mennä niitä kohti. By the way, välikommenttia tähän väliin vielä sanon, että tämä on myös liiketoiminta, mikä periytyy lapsille. Eli kun se rakentaa hyvin, niin sulla on mahdollisuus myös varmistaa sun lasten tulevaisuuden, niin kuin ainakin taloudellisesti. Ja ei mikään tietenkään näistä ole tapahtunut sormia napsauttamalla ja piensakuudet lisää, että miten kaikki tämä ja paljon enemmän on mahdollista. Mähän on vasta raapassut pintaa. Mahdollisuus on ansaita oikeasti tosi isoja tuloja, kunhan sä katkaiset sen kierteen, joka pitää sut kiinni siinä elämää kaventavissa ajatuksissa ja uskomuksissa, mitä sä ehkä tähän asti oot saattanut ajatella. Se vanha toimintamalli on sellainen, että sä oot ehkä kokeillut saavuttaa sun tavoitteita aiemminkin, oot ehkä yrittänyt jotakin toista vastaavan tyylistä lisätulomallia, tai oot kokeillut jotain muuta tyyliä, ja kynnys lähteä tavoittelemaan unelmia uudestaan on kasvanut niin kuin tosi suureksi, että kun en mä ennenkään pystynyt, vähän niin kuin laihdutuskuuri, että kun on kokeiltu monta juttua, mutta sitten se ei ole heti toiminut, niin on semmoinen pettymys itseensä jo ennen kuin aloittaa. Ja pelko epäonnistumista pitää, ja sun käden sitten kiinni ehkä siellä käsijarrussa, mitä mä kysyin tuossa aluksi. Saattaa olla, että sä vähän yrität, mutta et anna itsestäsi paljon, että et sitten tuu pettymään tai et uskalla yrittää sitten ollenkaan ja etsit sitten sitä viisasten kiviä tai odotat sitä lottovoittoa kotona. Mutta näähän ei toimi näin. Tämä vanha malli on se, mikä kannattaa heittää roskiin. Ja se uusi malli on se, että sä otat oikeasti todistetusti toimivan systeemin käyttöön. Meillä on todistetusti toimivat tuotteet ja liiketoimintamalli. Meidän viimeisen vuoden aikana yli 100 naista on käynyt läpi meidän intensiivikurssivalmennuksen ja alkanut tienaamaan hyviä lisätuloja tai jopa luomaan kokonaan uutta uraa kotoa käsin. Meillä on selkeä suunnitelma ja prosessi, millä sä pääset vauhtiin. Keskitytään tapoihin, jotka tuottaa sulle heti niitä tuloja, eikä hetken päästä. Ja motivaatio kasvaa, kun ne tulokset kasvaa. Ja motivaatio ei ole mikään sellainen, että se tulisi sulle ulkopuolelta tai että sä voit odottaa, että se tulee kotiin, vaan se tulee sulle sitten sitä mukaan, kun sä alat luoda tuloksia. Ja lopputuloksena on kokonaan uusi ura tai ainakin iso lisätulo, riippuen siitä sun omista tavoitteista. Joten mitä jos tämä kuva olisikin susta? Mitä jos just nyt on oikein niin kuin hedelmällinen aika ehkä niin kuin miettiä tätä ajatusta, koska ulkona on todella pimeätä, on niin kuin ihan säkissä, eletään marraskuun puolta väliä kohta, on pilkko pimeätä suurin osa päivästä. Mitä jos se olisikin sinä, joka lähdet marraskuuksi ulkomaille niin auringon alle tekemään vaikka pikkasen töitä ja sitten myös lataamaan akkuja? No tässä on Jennan tarina. Jenna on 33-vuotias kotiäiti ja myyjä ammatiltansa. Ja Jenna on muutamia kuukausia sitten aloittanut tuolla meidän intensiivikurssilla ja halusin oppia ihan kädestä pitää, miten tämä työ toimii ja kuinka sitä käytännössä tehdään. Toivoin saavani apua starttaamiseen, tietoa erilaisista työkaluista sekä tukea turvaa alkuun ja jatkoon. Aloittaminen tuntui paljon helpommalta, kun kaikki neuvottiin ja opetettiin kunnolla. Oli ihanaa saada opetusta ja tehtäviä, joiden avulla oikeasti oppi uusia asioita.
Kurssilta sain hyvät eväät lähteä tekemään bisnestä, moni asia avautui, kun ne selitettiin auki, ja kaikkiin kysymyksiin vastattiin avoimesti. Nyt kuljen innolla eteenpäin, sillä näen tässä työssä valtavasti potentiaalia ja mahdollisuuksia toteuttaa omia unelmia. Eli tästä näet, että tosi monen eri elämäntilanteesta ihmiset lähtee tekemään tuloja omaa, niin kuin, joko omia unelmia tavoitellakseen, omaa uutta uraa, tai sitten sitä lisätuloa. Ja seuraavaksi me opitaan uusia taitoja, katsotaan mikä on Foreverin tarjoama liiketoimintamalli, miten se nyt toimii, miten niitä tuloja tehdään, miten niitä verkkokauppaa hyödynnetään, ja miten sä voit päästä mukaan tähän meidän huikeaseen verkkovalmennukseen vielä tänä vuonna, ja alkaa itse asiassa tienata lisätuloja jopa ennen joulua, joka opettaa sitten kaiken näistä lisätulojen ansaitsemisesta. Ja se, miten tämä meidän homma toimii, niin kuin polku taloudellisesta niukkuudesta plus 500-tonnin euron sivutuloihin tai paljon isompaan uuteen uraan, niin se lähtee niin, että me katsotaan ensin tämä liiketoimintamalli tänään tässä meidän webinaarissa. Opit, miten se voit ansaita ja miten. Sä opit, että meillä on verkkokauppa ja dropshipping ja otetaan ne käyttöön ja lähdet sen jälkeen käyttämään meidän tätä valmista valmennusmenetelmää, joka on auttanut jo yli 100 naista rakentamaan itsellensä vakaamman taloudellisen tilanteen. Ja sitä sä pääset hyödyntämään sillä, että sä aloitat meidän niin sanotun pikastartin, josta mä kerron sitten tämän webinaarin lopuksi. Mutta jotta teidän ei tarvitse kuunnella pelkästään meikäläistä tänään, niin mä haluaisin kutsua mun kollegan Sarin linjoille. Sari, onko sun nimi tänään myös Sari Virtanen? Tervetuloa. Mä en ehkä Kyllä pääse on. yli tästä, että mun sanat meni niin sekaisin, kun mä säädin noiden linkkien kanssa tuossa aluksi, mutta Joo, eiköhän siitäkin päästä eteenpäin. Ole hyvä. hyvä, kiitos. Kuuluuhan mun ääni. Kuuluu tosi hyvin. Hyvä, yes. Joo, mä oon Virtasen Sari tänäänkin. Mä oon 20 vuotta sitten kuullut Foreverin tuotteista ensimmäisen kerran. Olin tämmöisessä tuoteesittelyssä silloin aikanaan ja siitä niin kuin kaikki lähti liikkeelle ja ennen silloin alkuunsa olin hyvin skeptinen, mutta se, että kun tutustuin tuotteisiin, me ruvettiin omassa perheessä niitä käyttämään. Mä tein silloin saman tien tilasin oman starttiboksin kotiin ja ruvettiin käyttää tuotteita. Mulla ei ollut kyllä tarkoitus myydä purkkiakaan kellekään, mutta ne tuotteet vei meidät niin kuin mennessään. Ja sen jälkeen mun korvat aukesi myöskin tälle liiketoimintamahdollisuudelle, koska mä oon ollut maatalouslomittaja elämässäni yli 20 vuotta. Mä olin silloin hoitovapaalla kotona, mulla on 5 lasta, ja silloin tosiaan kaikki 5 oli kotona. Nythän ne on aikuisia jo kaikki, mutta pari tässä kotona vieläkin pyörii. Ja nuorimmainen oli silloin 5 kuukautta, että mä oikeasti imetin ja olin väsynyt ja kaikkea. Ja sitten kun me saatiin nuo tuotteet, niin musta tuntui, että mä heräsin niinku henkiin, kun oikeasti mä niinku jaksoin paremmin. Ja sitten tosiaan, sit mä halusin nähdä, että voiko tämä oikeasti toimia. Mulla oli tosi tämmöinen, niin kuin varmaan monella muullakin näistä tämän tyyppisistä yrityksistä, niin kuin tietynlainen mielikuva, että ne on enemmänkin harrastuksia kuin se, että näin voisi jotain ansaita. Mutta nämä tyypit, ketkä minua auttoi, eli minun oma ohjaajani oli ansainnut 1,5 vuodessa jo yli 7 tonnin tuloja niin kuin kuukaudessa, niin se oli semmoinen, mikä mä ajattelin, että no herran jestas, että jos noikin, niin miksen minäkin. En silti uskonut oikeasti ihan rehellisesti alkuunsa, kun starttasin, että tästä voisi oikeasti tulla mulle jotain, mutta niin kuin mä aina sanon, että en olisi ikinä voinut kuvitella, mitä tämä mahdollisuus mulle antaa, ja olen loppuelämäni joka ikinen päivä kiitollinen siitä, että tartuin siihen tilaisuuteen. Mutta nyt Jaana, voit vaihtaa diaa. Ensinnäkin, että miksi sun kannattaisi panostaa ittees? Sairauspoissaolot stressin vuoksi on 6-kertaistuneet viimeisen 10 vuoden aikana, ja 2/3 niistä koskee naisia. Me tiedetään, kuinka kuormittavaa tänä päivänä työelämässä on monellakin alalla, ja sitten mikä kuormittaa myöskin ihan valtavasti, niin se, että ei välttämättä ole sitä työtä. Stressi on semmoinen, mikä sairastuttaa meitä, ja sen takia oikeasti asioiden eteen, jos on mahdollista, niin pitää tehdä jotain. Naiset ansaitsee keskimäärin noin 400 € vähemmän kuin miehet kuukaudessa.
on kummallista oikeasti, koska toi ruoka ei tuolla kaupassa maksa meille yhtään vähempää meille naisille kuin sitten niille miehille, mitkä tienaa enempi. Eli sen takiakin niin se on ihan mahtavaa, että voi tarttua semmoiseen tilaisuuteen, millä voi tonkin sitten muuttaa. Naiset omistaa noin 50% vähemmän omaisuutta kuin miehet, esimerkiksi talot, metsät, osakkeet, yritykset ja niin edelleen. Naisilla on noin 20% pienempi eläke. Ajatelkaa, kun me tehdään niin kuin 40 vuotta töitä ja sen jälkeen sitten tosiaan niin kuin se eläke, mitä sieltä mahdollisesti on niin kuin tulossa, niin sille ei edes niin kuin pärjää. Ja mitä niin kuin nuorilla, mulla on ikää jo niin paljon, että mä ehkä vielä jotain eläkettä tulen saamaan jossain vaiheessa, mutta se, että te kaikki nuoret, ketkä olette tässä mukana, niin onko niitä eläkkeitä niin kuin olemassakaan enää siinä vaiheessa, koska tämä meidän maa velkaantuu kaiken aikaa eikä pysty tekemään niitä asioita. Ja ne eläkkeet, mitä me maksetaan tällä hetkellä, niin niillä maksetaan tämän päivän eläkkeitä. Ne ei ole missään tallessa niin kuin meitä varten. Ja elämisen kustannukset on noussut kaiken aikaa. Mahdollisuus vapaampaa työelämää ja vapaampaa taloudelliseen tilanteeseen, niin kyllä, siihen voi oikeasti itse vaikuttaa. Nyt, joo. Eli sinä ihan itse pystyt vaikuttaa siihen omaan elämään. Se on vaan siitä kiinni, että päättää ryhtyä ja katsoa, mitä mahdollisuuksia elämä voi tuoda tullessaan ja tarttua niihin tilaisuuksiin. Mä muistan, kun mä tilasin sen ensimmäisen aloituspakkauksen ja mä mietin seuraavana päivänä, että voi herra jestas, mitä tuli tehtyä. En edes uskaltanut mun miehelle sanoa, että pistin 550 € niin kuin aloe vera tuotteisiin ja mietin, että herran jestas, mutta mä olen joka päivä kiitollinen, että mä ryhdyin ja tarttuin siihen tilaisuuteen. Jos kaikki olisi mahdollista, niin miltä sun arki ja työtilanne niin kuin näyttäisi? Olisiko sulla aikaa enemmän sille perheelle? Matkustelisitko sä enemmän? Missä sä työskentelisit? Tekisit sä töitä kotoa käsin? Tai missä sä asustaisit ja tekisit töitä mahdollisesti? Millainen sun hyvinvointi on? Olisiko sulla aikaa oikeasti läheisille enemmän? Meidän ala on suoramarkkinointia, verkostomarkkinointia, ja mitä se tarkoittaa oikeasti? Normaali kaupan alalla, kun se tuottaja valmistaa sen tuotteen, niin sen jälkeen tulee monta välikättä ennen kuin tulee se varsinainen asiakas. Siellä on tukkuliikkeet, siellä on vähittäismyynti, siellä on monenlainen logistiikka, henkilökunta, mainonta, ja kukaan ei tee siellä ilmasta työtä siellä välissä. Ja sen maksaa sitten se asiakas siinä tuotteessa. Ja siitä koostuu sen tuotteen niin kuin loppuhinta. Meillä taas, kun meidän tuottaja on Forever, niin sen jälkeen tulee suoraan Forever Business Owner, eli me jälleenmyyjät ollaan niin kuin suoraan sen yrityksen, ostetaan tuotteet suoraan sieltä yrityksestä ja myydään ne meidän asiakkaille. Eli ne välikädet jää tällöin pois. Ja näin se on tämmöinen win-win-win tilanne, eli kaikki voittaa. Yritys voittaa, me jälleenmyyjät voitetaan ja myöskin asiakas voittaa. Mä muistan joskus mun kollega, tämmöinen Helsingin kosmetologikoulun opettaja, kun hän tutustui noihin meidän tuotteisiin ja tietenkin enemmänkin just näihin kosmetiikkatuotteisiin, niin hän sanoi, että hän ei ole koskaan törmännyt näin kalliista ja laadukkaista raaka-aineista tehtyihin tuotteisiin, mitkä myydään näin halvalla. Eli me ei koskaan pystytä kilpailemaan noiden markettituotteiden kanssa, sen hinnan kanssa, mutta me pystytään mennen tullen kilpailemaan sen hinta-laatusuhteen kanssa. Eli tuotteet on niin äärettömän korkealaatuisia, ja kun ei niitä välikäsiä siellä välissä ole, niin silloin se hinta ei nouse liian kalliiksi. Eli tämä on todellakin niin kuin tulevaisuuden tapa yrittää. Ja yleensäkin verkoston markkinointi on suurempi kuin elokuva- ja musiikkiteollisuus yhteensä, eli puhutaan ihan valtavasta alasta, ja mikä kasvaa niin kuin kaiken aikaa.
Ja tämä on niin kuin riskitön liiketoimintakonsepti, minkä sä voit aloittaa milloin tahansa ilman mitään isoja alkupääomaa, mitä sun pitäisi sijoittaa, kun ajatellaan, että sä rupeat perustamaan yritystä ja lähdet itse sitä tekemään ja markkinoimaan. Kun sä saat niin kuin avaimet käteen, kaikki on valmiina, sun ei tarvitse kun ruveta tekemään vaan. Ja kun ei ole niitä välikäsiä, niin silloin oikeasti on mahdollisuus myöskin sitten saa ansaita sillä omalla työllä. Ja sitten tehdään töitä yhdessä. Sä päätät itse omasta ajasta, sä päätät missä sä teet töitä, sä oot itse oma pomos, eli tosiaan se on kyllä semmoinen kaksiteräinen miekka, eli just se, että kun sulla ei ole varsinaisesti ketään pomoa, ketä sulle sanoo, että tänään pitää tehdä tämä ja tämä, vaan sä oot itse oma pomos, niin se on niin kauhean helppo aina välillä sitten, että no mä teen sen huomenna. Vaan se, että se vaatii sitten sitä itsekuria, että oikeasti tekee niitä asioita. Koska silloin, kun sä teet niitä asioita, niin sä oikeasti saat niitä onnistumisia. Ja kun sä saat niitä onnistumisia, niin sä saat sitä innostusta. Ja se on semmoinen loppumaton oravan pyörä, se onnistumisten ja innostuksen oravan pyörä, mikä on ihan toinen juttu kuin mihin me ollaan normaalisti totuttu. Eli se on paljon parempi oravan pyörä, siihen kannattaa hypätä. Ja päätät oman työaikas, kuinka paljon sä työskentelet. Foreverin liiketoiminnan pystyy oikeasti niin kuin sisällyttämään ihan joka ikisen arkeen. Sulla on joka päivä kuitenkin semmoisia slotteja, milloin sä pystyt tekemään tätä työtä. Se voi olla se 50 minuuttia kerrallaan, mutta ei haittaa, kun sä pystyt tekemään sitä tämmöisiä lyhkäisiä pätkiä ja käyttämään hyödykseen ihan kaikki, mitä sun päivästä niin kuin löytyy. Ja sä et vaihda tässä aikaa rahaan, vaan sä moninkertaistat tavallaan sitä sun aikaas. Et jos sä teet töitä Foreverissa, no ensinnäkin se, että kun meillä on verkkokauppa, niin ne asiakkaat voi käydä siellä kaupassa ihan koska vaan, mutta jos sä sitten tarjoat myöskin tämän mahdollisuuden myöskin muille, niin silloin, jos sä itse teet vaikka tunnin viikossa töitä, ja sulla on 10 ihmistä siellä, ketkä tekee tunnin viikossa töitä siellä sun tiimissä, niin sulle maksetaan 11 tunnista palkkaa. Ja tämä on se, mikä sitten rupeaa kertautumaan. Tehdään itsenäisesti, mutta yhdessä. Se antaa aikaa myöskin sen perheen kanssa ja niihin harrastuksiin ja matkustamiseen ja mikä se ikänäkään on se sun miksi. Ja miltä se oikeasti se sun työpäivä näyttäisi, jos sä voisit itse sen valita. Eli puhutaan yrityksestä. Forever Living Products on tämä yritys täällä meidän bisneksen takana. Foreverilla on pitkä historia. Forever perustettiin vuonna 1978. Silloin patentoitiin toi aloe veran säilöntämenetelmä, mitä Forever käyttää, mikä tekee noista meidän tuotteista ihan uniikkeja. Skandinaviassa Forever on toiminut vuodesta 1998 alkaen, eli oikeasti kohta 30 vuotta täälläkin. Ja 3A luottoluokitus. Tämä on ihan täysin velaton perheyritys, mikä on kasvanut yli 40 vuotta putkeen. Ja jäsenenä useissa suoramyyntijärjestöissä, mikä takaa sekä sinulle että sun asiakkaille luotettavan yhteistyökumppanin. Maailmanlaajuinen toiminta. Forever toimii lähes 170 maassa, eli sä voit kasvattaa sitä sun omaa liiketoimintaa lähes 170 maassa. Perheomisteinen velaton yhtiö ja liikevaihto yli 2,5 miljardia USA-dollaria. Eli puhutaan todella hienoista asioista. Ja luotettavasta yrityksestä täällä takana. Forever on maailman suurin aloe vera-kasvin viljelijä, maailman suurin aloe vera-tuotteiden valmistaja. Eli Forever tekee kaiken pellolta purkkiin asti itse, ja näin me pystytään takaamaan se laatu. Pellot on kaikki luomuviljelyksiä, siellä ei käytetä mitään kasvinsuojeluaineita, ei mitään keinotekoisia lannoitteita. Ja aloe vera, mikä sieltä meidän pellolta tulee, niin se on ihan äärettömän korkealaatusta.
Ja tuotteet on ihan koko perheelle. Jokainen löytää sieltä oikeasti itsellensä sopivat tuotteet. Eli siellä on ihan päivittäistuotteita, mutta se, että sieltä löytyy ihan koko perheelle tuotteita ja ravintolisia ja näitä ihonhoitotuotteita. Maailman suurin tosiaan aloe vera-tuotteiden valmistaja ja pellot on tosiaan luomuviljelyksiä ja ne aloe vera-kasvin lehdet kerätään sieltä ihan käsin, ne fileoidaan ja käytetään ainoastaan se sisäkeeli. Ja tämä on se, mikä on se tärkeä asia. Eli niitä lehtiä ei käytetä kuorineen päivineen, vaan pelkästään se tuore terveellinen sisäkeeli. Kasveja kasvatetaan 4 vuotta ennen kuin sieltä ruvetaan niitä lehtiä korjaamaan. Eli jotta se aloe vera on oikeasti, se sisäkeeli on siellä ravintorikasta. Ja sitten yhdestä kasvista saadaan 4 vuotta sitä satoa. Eli se myöskin tärkeä asia. Eli tosiaan niitä ei kerralla laiteta kumoon sieltä, vaan tosiaan niitä kerätään niin kuin lehti kerrallaan. Ja tämä stabilointimenetelmä tekee tuosta meidän tuotteesta aivan uniikin ja äärettömän korkealaatuiset tuotteet. Eli siellä on niin kuin 150-300 laatutestiä tehdään ennen tuotteen saapumista asiakkaille. Eli se on todellakin, me voidaan luottaa tuotteisiin ja siellä on valtava määrä sekä näitä sertifikaatteja, että sitten on esimerkiksi kaikilla ihonhoitotuotteilla tuo Dermatestin sertifikaatti, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki meidän ihonhoitotuotteet on dermatologisesti tutkittu ja ne on saanut excellent, eli parhaan mahdollisen arvosanan, ihan kaikki ihonhoitotuotteet. Sitten tässä tulee tämmöinen video, katsotaan tämä. Kyllä, eli sitten puhutaan tuotteista. Kategoriat on tosiaan wellness, fitness ja beauty, eli sieltä löytyy ihan koko perheelle tuotteita. Niitä, mitä me jo valmiiksikin käytetään, samppoot, saippuat, hoitoaineet ynnä muut, hammastahnat, deodorantit, mutta sitten myöskin erittäin laadukkaita ravintolisia painonhallintatuotteita ja kuntoilutuotteita sekä sitten ihonhoitotuotteita. Ja myyntikate on ensimmäisestä päivästä asti, kun se starttiboksin tilaa, niin 30% ja se voi nousta aina 48% asti. Meillä on valtavan laadukkaat kansainvälisesti palkitut tuotteet, eli meillä on ääretön määrä tuolla tuotteita, mitkä on oikeasti palkittu kaiken näköisistä beauty awardseissa ja monenlaisissa tämmöisissä ihan ulkopuolisten tahojen kilpailuissa. Esimerkiksi tuo meidän aloe vera juomakin on palkittu monessa eri maassa erilaisissa niin kuin ravintolisien tämmöisissä kilpailuissa.
Ja se on oikeasti tähän aikaan vuodestakin, niin se on niin kuin auringonpaistetta joisit. Eli silloin minäkin 5 lapsen äitinä, niin musta tuntuu, että mä heräsin henkiin, että mun ei tarvi enää nukkua poikien kanssa päikkäreitä, kun ei vaan niin kuin väsytä enää. Siellä on paljon eri sertifikaatteja, ei käytetä eläinkokeita ja niin edelleen. Eli paljon äärimmäisen laadukkaat tuotteet. Ja lämpimästi suosittelen kaikkia testaamaan ja tutustumaan tuotteisiin. Miten sitten voit ansaita? No ensinnäkin se, että me voidaan lähteä myymään tuotteita. Eli tosiaan myyntivoitto tuotteista on 30-48%. Ja kun me ollaan itse niitä parhaita asiakkaitamme, eli kun me lähdetään itse tutustumaan noihin tuotteisiin, niin niitä ei oikeasti tarvitse myydä. Musta tuntuu, että mä en ole 20 vuoden aikana myynyt purkkiakaan kenellekään. Mä olen oikeasti kertonut ihmisille aloe verasta, ja ne ihmiset haluaa ostaa niitä tuotteita. Eli mä suosittelen niitä tuotteita ihmisille, mitä mä itsekin käytän joka ikinen päivä. Olen käyttänyt oikeasti 20 vuotta. Ja me ollaan voitu meidän perheellä niin hyvin, että sen takia niistä on ihana kertoa ihmisille. Mutta sitten me voidaan tarjota tämä sama mahdollisuus myöskin muille ja auttaa muita onnistumaan ja menestymään siinä omassa liiketoiminnassaan ja pääsemään niihin tavoitteisiin, mitä joka ikisellä itsellänsä on. Siellä on paljon ihmisiä, ketkä vaan tilaa omaan käyttöön tuotteita halvemmalla, ja se on ihan ok. Mutta sitten siellä on niitä, ketkä haluaa oikeasti myydä tuotteita ja tehdä töitä niiden tuotteiden kanssa, ja se on niinku superkivaa, koska tuotteet on niin hyviä, ne on niin toimivia, ja niillä on asiakkaille vielä 90 päivän tyytyväisyystakuu, eli kenellekään asiakkaalla ei ole mitään riskiä lähteä testaamaan tuotteita. Ja kun me autetaan niitä tiimiläisiä sieltä, niin yritys maksaa meille koulutusbonusta, eli 3% 43% koko siitä liikevaihdosta, mitä siellä omassa organisaatiossa tapahtuu, eli 2 000–3 000 euroon kuukaudessa. Ja sitten se, että me autetaan niitä ihmisiä oikeasti menestymään tässä liiketoiminnassa ja autetaan ihmisiä itsenäisiksi johtajiksi siellä meidän tiimissä, niin yritys maksaa meille tämmöistä johtajuusbonusta siitä liikevaihdosta, mitä siellä tapahtuu, niin 2–6%. Eli puhutaan oikeasti isoista asioista, eli silloin puhutaan jo yli 5 000 euron tienesteistä kuukaudessa. Ja sitten, että meillä on tänä päivänä verkkokauppa ja dropshipping, eli tarkoittaa sitä, että me voidaan oikeasti, kun me tilataan se oma starttiboksi sieltä Foreverilta, niin me saadaan ilmainen verkkokauppa, mikä on täysin valmiina. Eli sun ei tarvitse sen eteen tehdä mitään muuta kuin lähteä suosittelemaan sitä muillekin ja markkinoimaan sitä verkkokauppaa eteenpäin. Eli siellä on dropshipping-mahdollisuus, mikä tarkoittaa sitä, että Forever pakkaa ja toimittaa ne sun asiakkaiden tilaukset suoraan Euroopan varastolta Hollannista. Eli ne ei tule sun kautta, vaan ne tulee sieltä Foreverilta suoraan sinne sun asiakkaalle. Siellä on monenlaiset maksuvaihtoehdot. Siellä pystyt maksamaan verkkopankista, pystyt maksamaan mobiilepeillä. Siellä on myöskin kaikki korttimahdollisuudet ja sitten tämmöinen lasku- ja osamaksun mahdollisuus, mikä on tämä Woli. Ja tämä on monella käytössä, esimerkiksi Stockmannilla on Woli käytössä. Ja sitten se, että sulla on mahdollisuus maailmanlaajuisesti suositella sun tuotteita eteenpäin. Eli jos sulla on ihmisiä kauempana, ketkä haluaa ostaa sinun verkkokaupasta tuotteita, niin se on ihan täysin mahdollista. Sä luot heille linkin vaan sinne maahan, missä he asustaa. Se voi olla oikeasti, on se sitten Afrikassa tai Australiassa se ihminen, niin hän voi sieltä omasta tai sinun linkillä ostaa sieltä omasta maastaan tuotteita ja Forever maksaa sitten sen katteen sulle ihan rahana tilille. Eli tosiaan toimitaan lähes 170 maassa. Ja mahdollisuus myöskin yrittäjälle. Tämä on oikeasti semmoinen asia, mitä todellakin kannattaa niin kuin höristää korvat tälle, koska
koska varsinkin tämmöiset yrittäjät, mitkä tekee yksityisyrittäjät, mitkä vaihtaa tavallaan niin kuin omaa aikaa rahaan, on sitten kampaaja tai kosmetologi tai hieroja tai mikä tahansa, niin tässä on ihan äärettömän loistava mahdollisuus. Ensinnäkin se, että kaikki munat ei ole samassa korissa, eli on niitä useampia tulonlähteitä, ja sulla on mahdollisuus ansaita myöskin siellä lomalla. Eli tosiaan, kun ajatellaan, että se verkkokauppa toimii, vaikka me ei oltaisi edes töissä, niin asiakkaat voi käydä sieltä sun verkkokaupasta ostamassa. Ja jos sä tarjoat tämän mahdollisuuden sinne myöskin muille, niin voi olla, että se sun koko tiimisi ei ole samaan aikaan myöskin lomalla, vaan se, että siellä tapahtuu sitten liikevaihtoa ja ainakin niiden tiimiläisten verkkokaupoissa. Ja tätä kautta sä voit saada vähintään yhtä paljon sitä palkkaa siellä lomalla ollessa, kun sitten silloin, kun sä oot ihan siellä niin kuin normisorvi ääressä. Ja sitten Forever tarjoaa näitä motivaatio-ohjelmia. Eli tosiaan, kun meillä ei ole niitä pomoja, ketkä sanoo, mitä pitää tehdä, niin Forever tarjoaa meille tämmöisiä porkkanoita. Ja nämä on semmoisia, mikä silloin ensimmäisen kerran, kun minäkin kuulin tästä palkkiojärjestelmästä, niin mä ajattelin, että no milloinkaan nämä ei mua niin kuin koske. Mutta sitten kuinka sollakaan siinä sitten kävikään. Eli tosiaan meillä on 2 erilaista tämmöistä palkintomatkaa, eli 2 kertaa vuodessa. Toinen on tämmöinen Global Rally, missä sitten jaetaan myöskin noita meidän ylimääräisiä bonuksia, eli noita Germans-bonuksia. Ja sitten toinen on tämmöinen Eagle Manager Retriitti, mikä on sitten myöskin tämmöinen koulutusmatka. Ja kaikki matkat on aina 2, eli voit ottaa sinne sen puolison tai kaverin tai tiimiläisen kenen tahansa matkaan, eikä tarvitse kärätä kuin itsensä sinne lähemmälle lentokentälle, ja sen jälkeen Forever hoitaa kaiken muun. Ja sitten vielä voit itsekin vielä päättää, että haluatko olla mahdollisesti siellä kohteessa vähän pidempään, koska Forever kysyy, että milloin haluat lentää, ja sitten voit ottaa vähän ylimääräisiä öitäkin silloin. Meillä on myöskin autobonusohjelma, mikä on tämmöinen 3 eri tason motivaatio-ohjelma, eli 400 €, 600 € tai 800 € kuukaudessa 36 kuukauden ajan. Sitten meillä on johtajuusryhmä, tämä meidän Ski Skandinavia, missä on Skandinavian johtajat yhdessä. Meidän palkkiojärjestelmä on oikeasti aivan ainutlaatuinen. Meillä on kampanjoita, mitkä motivoi sinua tekemään oikeita asioita niin, että sä kasvatat oikeasti sitä omaa liiketoimintaa. Ja sitten tosiaan tuo Germans bonus, mikä on se meidän palkkiojärjestelmän kruunu, niin se on oikeasti ihan omaa luokkaansa sitten. Oli ihan mahtavaa, Sari. Tuhannet kiitokset, kun tulit jakamaan sun tietämystä. Ja sieltähän kaikki tulee kuin apteekin hyllyltä, kuten 20 vuoden uran jälkeen totta kai nyt olettaankin, mutta että sua on kyllä aina ihan superinspiroiva kuunnella, joten lämmin kiitos. Ja nopeasti näytän loppuun tähän nyt sitten, että miten sä pääset vauhtiin. Eli Ansaitse tulee kotoa käsin intensiivikurssin avulla. Intensiivikurssi on tämmöinen valmis systeemi, mikä ollaan luotu, jotta sä saatte kaiken sen opin, mitä jo noissa parissa palautteessakin, mitä tässä vilautettiin, niin on tullut matkalla. Opit, että miten tämä systeemi toimii, opit käyttämään sitä verkkokauppaa, opit markkinoimaan verkkokauppaa, opit tekemään sun ekoja asiakkuuksia verkkokauppaan, opit tienaamaan siis sun ensimmäiset tulot. Ja ei vähimpänä, mutta viimeisimpänä opit myös näistä tuotteista. Intensiivikurssi jakautuu 4 osioon. Taloudellinen turva ja potentiaali, hankit tulee kotoa käsin, markkinointisuunnitelma ja valmennus sekä tavoitteiden asettaminen ja seuraavat askeleet. Ja nämä on kyllä sellaisia steppejä, että ihan mihin tahansa yritystoimintaan nämä on superhyviä. Ja intensiivikurssin tekemiseen, jos teet yhden vaiheen kerrallaan, menee noin 4 tuntia viikossa maksimissaan aikaa, mutta meillä on nyt tosiaan tullut tällainen pikastarttimahdollisuus, joka tarkoittaa sitä, että sä voit vetästä vaikka noin kaikki vaiheet saman tien vuorokauden sisällä esimerkiksi alkaa tienata heti huomenna. Ja me tehtiin tämmöinen pikastarttivaihtoehto sen takia tähän ennen joulua, jotta sä voit ottaa kaiken ilon irti joulusesongista ja myös sit sen takia, koska jouluaikana on semmoinen, että se aiheuttaa taloudellista stressiä ihmisille, niin sä voit alkaa tekemään tuloja jo teidän joulustressin
prosessia helpottamaan. Ja hyväksytyn kurssin jälkeen sulla on kaikki tarvittavat tieto ja työkalut siihen, että sä voit tienata 300–500 € kuukaudessa ja sulla on oma verkkokauppa ja dropshippingin käytössä ja sen jälkeen sä pääset jatkuvaan valmennukseen meidän kaikkiin erilaisiin verkkovalmennuksiin, mitä meiltä löytyy, kanvatreeniä, somekoulua, rahatreeniä ja vaikka mitä muuta. Ja se, mitä Saarikin itse asiassa tuossa jo pari kertaa kertoi Starttiboxista, niin se on loistava mahdollisuus, jos sä haluat aloittaa sun työn tosi tehokkaasti. Siinä meillä on erilaisia starttibokseja. Sä saat siinä tuotepaketin 30% alennuksella. Sä saat ilmaisen kirjallisuuspaketin, verkkokaupan dropshippingillä, mahdollisuuden työskennellä maailmanlaajuisesti yli 160 maassa, lähes 170, mahdollisuuden kehittää itseäsi ja laajentaa sitä sun omaa toimintaa, jos sä haluatkin tietää enemmän kuin se 500 € kuussa, ja pääsyn toimiston ja meidän koko tiimin koulutuksiin, materiaaleihin ja erilaisiin kampanjoihin, ja sitten sulla on lisäksi vuoden palautusoikeus. Ja se tarkoittaa sitä, että jos sä katsot vuoden ja tuut siihen tulokseen, että tämä ei ollut sun juttu, niin Forever ostaa kaikki sun avaamattomat tuotteet takas ja maksaa 90% niiden arvosta. Eli sä et voi menettää mitään. Ja ilmainen systeemi, tuki ja apu on mukana, ja meitä on kyllä aika mahtava samanhenkisten naisten porukka, jotka pystyvät tukemaan ja auttamaan matkalla. Starttiboksia on tosiaan 3 erilaista. On Sport ja Wellness, on Bestsellers ja Skin and Body, eli enemmän kosmetiikkaan liittyvä. Näihin mä oon tehnyt oman videon ja ne kannattaa kurkkaa se video. Sä saatte linkin siihen videoon niin häneltä, kuka on sut kutsunut katsomaan tätä webinaaria. Tässä vielä Katin palaute tältä intensiivikurssilta. Mun mielestä tämä kuvastaa tosi ihanasti sitä, että mitä on mahdollista saada. Kati on 33-vuotias sairaanhoitaja. Olin hoitovapaalla vauvan kanssa kotona, kun lähdin intensiivikurssille. Halusin lisätuloja ja ajattelin myös tulevaisuutta, ettei mun tarvitsisi palata hoitovapaalta tekemään 100% kuormittavaa sairaanhoitajan työtä. Työkokemukseni on siis hoitoalalla ja tämä Foreverin työmahdollisuus on todella avannut silmeni, miten erilaista työnteko voi olla. Muutamia esimerkkejä. Voin tehdä töitä milloin tahansa, enkä sen työvuorollista mukaan, minkä joku muu on minulle laatinut. Voin tehdä työtä mistä tahansa, ja se motivoi ainakin mua. Ei tarvitse olla kello 7 aamulla toimistossa ja sitä ennen selviytynyt päiväkotiin viemisistä. Foreverin yhteisön tuki on mieletön, ilmapiiri on positiivinen ja kannustetaan toinen toisiamme. Olen itse itseni pomo. Olen nyt palannut hoitovapaalta tekemään 60% sairaanhoitajan työtä, ja Foreverin työllä saa mukavasti lisätuloja per kuukausi. Tavoitteeni on se, että jonain päivänä teen Foreveria päätyönä. Onhan se nyt ihan tosi huikeeta, että sä voit tehdä 60% työaikaa verrattuna 100% työaikaan, ja se on semmoinen, mikä on mahdollinen ihan kaikille. Joten helposti me ajatellaan, että mä sitten katon tämän, kun mun lapset on isompia, tai sitten kun mun töissä helpottaa, tai kun mun stressit helpottaa, tai mulla on enemmän aikaa itselle, tai kun mä saan lisää motivaatiota, rahaa, aikaa, mitä se ikinä on. Mutta muista, että oikeaa aikaa ei tuukaan. Mikään näistä ei ole totta, koska se oikea aika on just nyt. Joskus se 5 minuuttia on se riittävä määrä. Joskus sulla on puoli tuntia ja joskus jopa enemmän, ja se riittää. Tämä on liiketoiminta, mitä sä voit edistää tosi pienissäkin aikaikkunoissa, kun sä oottelet lapsia harrastuksista tai ne on päiväunilla tai ilta-aikoina tai lounastunnista jää 10 minuuttia. Kun sä priorisoit ja suunnittelet hyvin, niin hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Ja just toi, että motivaatio ei tule ulkopuolelta, vaan se kasvaa sitä mukaan, kun sä lähdet tekemään pienin askelin eteenpäin ja onnistut, niin silloin se myös innostut. Tässä vielä Pian 43-vuotias kotiäiti. Aloitin intensiivikurssin, koska monen kotiäitivuoden jälkeen rahat alkoivat olla tiukilla ja olin taloudellisesti täysin mieheni varassa, mikä ei koskaan tunnu kovin viisaalta. Toivoin kurssilta muutosta tähän tilanteeseen. Aloittaminen tuntui todella pelottavalta ja jopa vähän hullulta idealta. Olin aivan uuden edessä ja välillä epäilin itseäni. Kurssin tekeminen on ollut melko hektistä kaiken lapsiarjen pyörityksen keskellä, mutta samalla äärimmäisen palkitsevaa. On ollut mahtavaa saada jatkuvasti oppia uutta. Tulevaisuus näyttää vähintäänkin mielenkiintoiselta ja minulla on vahva halu katsoa tämä mahdollisuus kunnolla loppuun asti ja tehdä parhaani niillä resursseilla, joita minulla on. Kurssi on ollut täynnä yhteistyötä, naisenergiaa ja hyviä oppeja, juuri sitä, mitä kaipasin tähän hetkeen. Ja kysymys oikeastaan kuuluu, että haluatko sä saada lisää vaurautta ja lisää vapautta, vaikka sä et vielä tietäisi tarkalleen, että miten sä sen oman polun rakentaisit. Nimittäin jos haluat, niin sulla on 2 vaihtoehtoa. Sä voit yrittää löytää ratkaisuja ja rakentaa lisätuloja eri keinoilla, perustaa yrityksiä jollekin toiselle alalle, laittaa paljon aikaa ja rahaa kiinni. Yleensä se niin menee, että sitä vaaditaan aikaa ja rahaa ennen kuin alkaa toimimaan.
Tai sitten kakkonen, sä voit kurkkaa tämän mahdollisuuden ja kortin kunnolla. Aloita tänään, laita kaasupohjaan. Opiskele tuon kurssin materiaalit vaikka heti huomiseksi. Kurssin jälkeen sulla on käytössä kaikki materiaalit, pyydä sun ohjaajalta apua ja tukea. Lähellä rakentaa sun oman näköinen polku kohti tavoitteita hyödyntäen Foreverin kattavaa liiketoimintamahdollisuutta. Täällä vielä Minnan palaute loppuun. Minna on taas eri elämäntilanteessa, niin siksi mä oon laittanut erilaisia palautteita tänne. Minna on 56-vuotias yrittäjä ja sihteeri. Olin mukana 48 tunnin infossa, joka oli rakennettu ja valmisteltu niin ammattimaisesti, että se herätti heti mielenkiinnon kuulla ja nähdä lisää. En lähtenyt mukaan suurin suunnitelmin, halusin vain uusia ajatuksia ja vinkkejä enemmänkin sillä ajatuksella, että katsotaan mitä tästä tulee. Aloittaminen tuntui helpolta ja innostavalta. Sai selkeät ohjeet ja aikataulut, jotka tekivät etenemisestä mutkatonta. Nyt jälkeenpäin voin vain korostaa yhtä asiaa. Ota itsellesi tähän oikeasti aikaa. 2 viikkoa on elämässä hyvin lyhyt hetki, mutta se voi muuttaa koko elämäsi. Heti alussa huomasin, että kurssin materiaali on laadukasta ja vie askel askeleelta eteenpäin. Se motivoi pysymään mukana ja tekemään tehtävät ajallaan. Aluksi tehtäviä tuntui olevan paljon, mutta pian ymmärsin, että minun ei tarvitse tehdä kaikkea, vaan valita ne keinot, jotka sopivat parhaiten minulle. Kurssin myötä koin heränneen uudelleen eloon pitkän työrintaman hiljaiselon jälkeen. Löysin uudelleen arvostuksen itseäni kohtaan ja aloin taas uskoa omiin kykyihini. Kurssi on nerokas tapa päästä uuden liiketoiminnan alkuun, sillä se vie vaihe vaiheelta eteenpäin. Valmiit ja laadukkaat materiaalit helpottavat omaa työtä hurjasti ja apua saa niihin osa-alueisiin, jotka eivät ole omia vahvuuksia. En ole koskaan missään yhtiössä kokenut näin loistavasti toteutettua koko koulutuskokonaisuutta. Voin lämpimästi suositella sitä jokaiselle. Tulevaisuuden näin valoisana ja houkuttelevana. Nälkä kasvaa syödessä ja tässä on käynyt juuri niin. Uskon, että tästä saan vähintään tuottoisan harrastuksen, mutta tavoittelen sitä, että tästä kasvaa vielä ihan työ. Joten kysymys kuuluu, haluaisitko sä päästä mukaan tällaiseen intensiivikurssiin ja verkkovalmennukseen, joka avaa sulle ovet joko pieniin lisätuloihin, isoihin lisätuloihin tai kokonaan uuteen uraan? Tässä lukee, että nyt on aika toimia, sillä seuraavan vuoden viimeinen valmennus alkaa 15.10. Paikat varataan nyt. Mutta tähän laitetaan rasti päälle, nimittäin meillä on nyt ennen joulua mahdollisuus päästä mukaan pikastarttiin, joka tarkoittaa sitä, että se on meidän intensiivikurssin passiiviversio, ja siihen pikastarttiin voi lähteä mukaan vaikka heti tänään, kahlata kaikki opit läpi ja laittaa kaikki opit toimintaan huomenna ja alkaa tienata saman tien. Ja sä saat tähän pikastarttiin linkin tältä henkilöltä, kuka sut kutsuu mukaan tähän webinaariin. Eli et tarvitse täydellistä hetkiä, tarvitset vain päätöksen aloittaa. Ja se, miten sä pääset nyt vauhtiin ja saat sen verkkokaupan auki, niin valitse sopiva starttiboksi. Siihen on olemassa oma videonsa, kannattaa kurkata se, tilaa starttiboksi ja sun verkkokauppa on auki. Tosi simppelit askeleet ja lähde käymään se meidän pikakurssi läpitte. Sulla on sen jälkeen verkkokauppa dropshippingillä, sä tienaat vähintään 30% katteen, sä voit laajentaa sen osa- tai koko päivän työksi, sulla on ohjausapu ja tuki ilmaiseksi käytössä, tämä koko systeemi on ilmainen, toimii yli 160 maassa, vuoden takuu ja sun asiakkaallakin on se 3 kuukauden tyytyväisyystakuu, eli täysin riskitön mahdollisuus. Joten summa summarum, paras aika uuden aloittamiselle on juuri nyt, ja se miten sä pääset tästä eteenpäin vauhtiin, kun sä oot katsonut tämän webinaarin, on, että ota yhteyttä häneen, kuka kutsutut mukaan tänne webinaariin. Häneltä saat linkin sekä sinne pikastarttiin, että myös siihen videoon, missä kerrotaan lisää starttibokseista. Ja tässä vaiheessa mä haluan kiittää, että sä oot ollut tämän tunnin meidän matkassa mukana tämän videon parissa. Ja kiitos paljon sun ajasta, kun kurkkasit tämän videon, jos katsoit nauhoitteena. Ja lämpimästi tervetuloa tekemään töitä meidän kanssa, meidän tosi lämminhenkiseen ja inspiroivaan yhteisöön. Ilo on ihan varmasti meidän puolella. Tervetuloa mukaan ja kiitos paljon teille, jotka olette olleet nyt livenä mukana ja oikein mukavaa illanjatkoa sinne. Mä jään vielä tänne vähän kytikselle, jos tulee kysymyksiä, niin nyt voi esittää chatissa ja lämmin kiitos kaikille. Moi moi! Kiitos paljon, Jaana. Moi moi. Kiitos! Moi moi! Kiitti, moikka! Moi moi!